Ja sieltä sitten haraa ja siinä lähtee veko. Aika näillä silmillä 72 metriä. Ja sieltä vihreä lippuu sekä kierrokset nousee ja kohta lähdetään. Toivottavasti kierrokset lähtee olla kohdillaan. Saadaan. Ja sieltä Ruohomäki Hermanniin toi 8-0 kuntaselaan. Ensimmäinen veto 70. Ja nyt katsotaan, mihin toinen veto riittää. Ja lähemmäksi 9. Ja vihreä lippu. Vakavaa silmiin. Ja sieltä tulee 3-9-0-3. Ja sieltä pikkuhiljaa kiihdytellään. Klassikkaa vaihdettuna käskeen. Ja näinhän se kumpi liikkuu. Siinä se oli!
20 Sieltä saatiin vihreä lippu, kierrokset nousee ja kaveri lähtee tuolta pikaa baanalle. Ja sieltä annetaan Devil's Powerille ja Kotkalaisen Jarnolle lähtölupaa ja lähtee. Ja sitten Poksa. Nyt tuli semmosia boksuja.